No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden parodiareanspelit jatkuvat Minecraftissa. Nyt on vuorossa video numero 1129, joka edellisen kerran ilmestyi C-maailmasta pelit, joka on nyt niin 26. elokuuta, eli kuukausi sitten. Ja nyt sitten mennään pelaamaan sitä C-maailmaa tuossa noin. Ja siitä on jo kuukausi nyt aikaa. Joo. Ai, kysyttää vieläkin. 29 osa Realmsia nyt vuorossa. Ja pannaanpas tuo vähän tuonne päin. Tätä iso kuva ja mennään valikkoon. Mennään tätä valikon kautta. Me on kyllä vaihdetaan C-maailmaa. Siimaimaa. Nämä ovat siinä nettiyhteydet, nämä Realmsit, toisin kuin ne survival-pelit, jotka ei vaadi mitään nettiyhteyksiä tai luova maailma kai vaadi, mutta nämä seikkailumaailmat, ne on kuin ne omalla koneella. Nämä ovat siinä nettiyhteydet. Tässä on vähän eri asia. Joo, mä oon yritänyt Realmsit pelaa kaikki putkeen tässä tämän päivän aikana. Kaksi oli ulkona vettä satanut tänään ja sai sitten homma. Mä en ymmärrä, miksi tässä lukee Realmin, vaikka Realms ihan se on virallisesti. No niin, mennään eteenpäin. No niin, mitäs tää on? Missähän me ollaan nyt tää? Ai niin, tää oli tää. Niin tää oli tää tämmönen saareke tässä Niemenkärjessä. Itse kun meillä on kiveä. Niin me ollaan tehty tämmönen. Niin, mutta mulla on tämmönen. Mikään täältä menee tänne ja sitten tästä. Ai niin, mä muistan, että mä oon tehnyt tänne sen. Täällä mulla on mikään tämmönenkin täällä. Ai niin, mulla on tämmönenkin. Just äsken sanoin, että ei ole kiveä. Mutta ei mulla ole yksi tommonen. Sitten mulla menee tänne ylös jotain rappusia. Oho, meni väärä raput. Niin nää menee. Vau. Wow. Mihinkä pääsen täältä? Mikä se on? Sitten mä eksyn johonkin, jos mä lähden. Vaihdetaan tohon vähän parempi kirves. Niin. Täällä joku pomppii täällä. Tää on sun vaan. Lasia. Mulla ei ole muuten tonne päin ovea. No en mä tää varmaan tarviin, kun mä sitä. Ja mulla ei ole No en mä tiedä, mä hakkaan puuta vähän sen tästä mäen päältä. Vai mitä sitä haluaa hakkaa puuta, jos mulla ei ole puutakaan. Mä hakkaan vähän puuta. Yksi tapahan tietysti olisi se, että mä vähän mihinkään pitemmälle. Mä hakkaan tästä puuta ympäristöstä. Oikin järvi. Sitten laittaa joku mökin pystyy johonkin, jos saa jotain tehtyä ensiks näitä. Se on se. Ui, missä on, missä se on se? Missä se aurinko? Ai tonne laskee aurinko, tonne mereen. Okei. Siis tonne menee aurinko. Hyppäs sinne.
Oi joo, nyt se kuoli. Saatiinko me jotain tästä? Silloin mä pääsen ylös. No, saisinpäs. Tippusi se. Mitähän siitä? Mitä mä sain? Raakaa jäniksen lihaa ja jäniksen turkki. Mitä voi tehdä jäniksen turkista? Mä sain jäniksestä turkin. Se putosi siitä reunasta alas ja antoi turkin. Jännä. No kun ajoin sen sinne ja se tipahti sieltä jyrkänteestä alas, niin se antoi mulle turkin. Mä en tiedä, että jänikset antaa turkin, niin ei se ennen antanut mitään. Se, siellä aavikko jänikset, kun se tipahti sinne ja se vaan hajosi palasiksi eikä tullut mitään, niin nyt se antaa tuollaisen jäniksen lihaa ja turki huolessaan. Aika siisti. Toi on kyllä ihan hyvä. Mulla ei ole kyllä ehkä niin paljon niitä. Tässähän olisi. Miks et sanonut, että tässä on? Mä en näe, että onko tuolla enemmän. Kyllä näyttäis oleva. Otetaanpa tommosia tosta. Otetaan vielä toinen. Otetaan näitä ja... Laita vaikka mitä. Laita vaikka noi kivet tonne, kun mä täällä voin vaan. Niin. Mites muuta täällä olisi? Ahaa, multaa. Ostan ruokaa tossa. Jäniksen, paljon olette raaka jäniksen jo tonne. Mitä ton nahkaa tekee sitten? Se on sieni muhennosta. Ei. Täällä on jakkaa. On väärässä paikassa toikii, kun pystyn varmaan. Vähän valoa tänne. Nukutaan vähän tossa taas. Tässä on se tunti pari. Tuolla kuoli joku. Kauheesti erkkiä tuolla rannassa. Kolme erkkiä oli tuolla. Tuollakin joku. Voitais tietysti... Mun mielestä tänne ei pääse, koska meillä on tämmönen... En tiedä. Pääseekö sitä? Pääsee tästä.
Mesti bebas. Minä en tiedä, että sarja. Tuossa olisi mahdollisuus tehdä esimerkiksi tonne joku tonne kulmaa vaikka joku mökki. Tai tonne, kun meillä on vielä tuolla sellainen lampaita. Me tarvittaisiin sänky sinne. Täällä ei ollut kuule. Joo, mä voin pitää vielä tuonne itsemmekosti. Oho, vähän liian innokkaasti heitellä jo noin tuonne. Mitähän tää oli? No mä en tiedä, pitäisikö mun laittaa tuohon epämääräisiä. Mä laitan noin tuonne. Vaikka noikin tuonne, mä jaksan niitä rahaa pitkin mukana. Joo, mä voisin tietysti sitä siellä, mutta mä tarvitsin kyllä sitten kiveä melkein sinne. Mutta ilman kiveä mä voin tehdä. Jos mä menis tonne peneen kanssa, mä oon tietysti tota sokeriruokoa. Hyvä vete. Mulla on 8 uutta siemen. Mulla on vähän... Mulla on niinku sanottu, mä tarvin... Noi. Mä sain vähän lisää. Paljon 4:stä 2 käytästettua tota. Mä vähän niinku ollut vähistoi. Olisiko mun vielä mulfaa täällä? Voisi laittaa tonne. Tosi vetee tosta. Jep, kannakkaan. Vähän tonne ja... Joo, mä tota... Tuolla on lamppu. Mä en tiedä, mistä pohjalla mun kannattaa heittää se sänky. Lähtee se vene ihan sama se kai, mistä siinä lähtee. Oho, tässä on korkea. Tuossa on tota... Uskita. Aika hyvin. Onks tota...
Tonnehan pystyisi kyllä tekemään tietysti, tuonne päiten sitä. Täälläkin muuten tilaa tuolla. Sokeri ruokolla. No tässä. Ruokoa. Ihan hyvä laittaa ruokoa vähän enempi. Niin. Sitähän meillä ei tarvitse miettiä, että ettei ruokoa ole. Että me tuonne, nehän voi tuohon rantavyöhykkeeseen laittaa ruokoa, niin ei tarvitse mitään. Mitään kasvatettavaa. Tässä helppo tuohon rantaa kasvatella. Siinä ruokoa rannoissa kasvamaan siihen rannalle. Tietysti se on vähän jyrkänne siinä on omassa, jos olisi oma rakennus, semmoinen missä olisi kasvatuspaikat, niin se olisi paljon tehokkaampaa, kun siinä ei voi putoa mereen. Kuidaan sitten pois siellä. Paperilla ei nyt just nyt vielä tee mitään, kun meillä ei ole tuota, siinä olisi semmoinen kartta, joka olisi kultakelloa, mutta joo, mä ajattelin, jos mentäisi tonne, mutta meillä olisi mistä aika riittää, me olisi tota, me 2020 16 minuuttia. No joo, mä voisin laittaa oikeastaan tän tänne, koska me tehdään sit paperia tästä varmaankin. Joo, missä se oli se? No ei multaa. Tuolla sit on kans, mutta tota, joskus on kuitenkin sit tuolta, että pois. Että tonne. Täällä on puutkin muuten. Saatiin 4 noita ja siemenet muuten täytyy. Mun täytyy vieläkin siemenet. Missä se on täällä? Siemenet tonne kasvamaan. Ja tota, on vara jättää siemenet pois, koska se on arvokas nyt se viljan tuotanto. Oliks meillä muuten se tämä? Onhan meillä. Tehdään semmoinen tämmöinen. En tiedä nyt yhtään mitä katsoa sitten, että sitä täytyisi tota ai kun mä hyppään tonne, niin sitten se menee tommoinen. Okei. Okay. Hyppäsin tosta alas, kun mä pudotan. Mä täytyy pudottaa tuon jonkun hiekan päälle, että mä menen sitten. Mä enää saa nääkin. Okei, mitäs mitään sitten ongelma on lukkoon. Mä voin ottaa tänne takaisin tuolle. Mä oon tästä hiekalta hyppää tänne sitten sinne. Jos rappuset siihen, niin menis siitä alas sitten. Okei, onko mulla rappusia täällä? Ei yhtään rappusia. Mä pystyn tekemään, kun mulla ei ole tuota tarpeeksi. Tää on puusta tietysti pystyn tekemään. Mä toi tonne, vaikka tonne. Taas toinen. No joo, mä tota, taas siinä on siemen. Laitan tonkin tonne. Tähän on jännä. Missäs mulla oli? Mennään sitten viemään se tonne. Oho, se laskee taas. Äkkiä se laskee. Mennään nyt kaivamaan lisää vuore. Nyt meillä on aika paljon tuota. Kato noin, niin. Kaivamaan lisää. Tässä on vähän. Tää vähän tuohon valoon. Täällä on kai yksi. Yksi vain. Joo, mä tota varmaan tästä. Mennään vähän tänne. Mennään vaikka tähän suuntaan. Yritetään löytää. Mä en tiedä missä korkeudessa me ollaan. 64 bloki. Oho. Eikö se ollut 60? Sehän on 64. Eli periaatteessa lattia suisi olla rautaa. Tästä on yksi alaspäin olisi rautaa.
Meillä ei ole muuten ollakaan tota... Mitä haariskoja nyt? Voisi olla tässä lattias. Jos lattias voisi tulla rauta vastaan, se hyvin käy. Mites toi menee? Toi menee tonne päin. Mutta voisi olla, että se... Oho! Mitäs sieltä tippu? Sieltä tipahti. Sieltä tippu tommosta maahan. Ei ollu. Ei ollu, ei. Mä ajattelin, että sieltä tulee tota... Mä olin ihan varma, että sieltä tulee tota... Sieltä tulee tota... Okei, mä täällä pitää niin, että mä näen ton. Koska näyttää, ettei se tule tuo. Joo, tästähän ei nyt tule oikein muuta kuin pannaan sitten tommonen toho. Joo. Vau. Wow. No joo, mä laitan tosta ja... No. Sehän tuolla olisi. Okei. Laitan tohon vaikka väliaikaisesti tänne. Tai tähän voi... Ei voi vettä tulla, koska mulla ei ole tuota täällä. Mä haluan hakkaa nää pois täältä. Joo, mä tota haluan hakkaa nää. En mä niitä halua siihen. Siis mä en ymmärrä, miksi sä niitä heitit sinne. En mä niitä halua, kun mä haluan ne pitää. Ja mitä mä olen aikaisemmin, mä et saa noita tonne halua. Anna ne pois sieltä, ettei enää heitetä nyt sinne. Nämä mä haluan. No tuolta kysin saanut, mutta... Ja tuolla on vielä oikein tommonen. Joo, eiköhän se ole ihan hyvä noin. Näin on.
Kappuset lähtee aika jyrkästi katosta ylös, ettei. Mutta on pimeä. Voi eikö mulla ole yksi sänky? No, ei voi mitään. Täytyy tehdä varmaan täällä on sitten. Selittää tästä nyt. Saada noita materiaalia kasaa. Se on vähän semmoista, että jos mä teen sinne ja mulla ei ole sänkyä yksi, niin muistaakseni siellä on lamppuja. Periaatteessa rauta olisi kova sana. Tarpeeksi kaukana tuosta olisi, niin tästä näette, että tuonne menisi edes, niin tekisi vaikka tähän jonkun semmoisen punaista kiveä. Jos olisi punaista kiveä, niin olisi laittaa semmoisen turvavyöhykkeen siitä. Tekisin graniitista tähän semmoisen tuonne semmoisen turvavyöhykkeen, mistä menisi tuonne puolelle ollenkaan. Jos olisi joutu kaivan alaspäin, niin tarvitsin punaista kiveä. On puutakin tietysti laittaa. Siitä ei varmaan erehdy. Puuta ei varmaan täällä ole. Sehän on hyvä idea. Laitan tästä. On tietysti tonnemmaks. Mites paljon, että siellä on tuolla hiekkaa kyllä. No noita vaikka tuon vaikka tonne puolelle. Ja mä kaivan tähän semmosen turva. Että mä vahingossa kaatin, kun lähden väärään osaan. Noi, jos mä otan siihen semmosen sen alle sitten. Ei mulla ole sit puuta. Miksi ei kukaan sanonut, että ei mulla ole puuta mukana täällä, kun ne puut on siellä laatikossa. Niinpä tietenkin taas. Mä voin tässä sängys nukkua saman tien, mites mä tunne menen. Jos se olisi rautaa, niin saisi laittaa joku asusteet itselle. Mulla on noin tosta jäniksen nahkasta kaikesta kivuista tehdä. Niin, mitäs täällä on? No onhan tää näitä. Mä otan tämmösen mukaan. Ja joo, mä laitan tosta noin. Laitetaan vähän näitä lisää näitä tikkuja, koska kuitenkin ne on semmoinen asia, että niitä tarvitaan. Mennään takaisin. Olisi kiva olla rautasuojat, koska se on henki pois, jos ei ole rautaa. Oh. Rautasuojat olisi hyvät olemassa tässä hommassa. Tein tähän tämmösen turvavälinettä, jos mä kaivan tuolta alhaa päin, lähden tuolta takaisinpäin tänne, että mä löydän itteeni tuolta meren alta. Semmoinen turva. Mun lasia. Mä voisin ottaa oikeastaan lasia. Miksi ei kukaan sanonut, että mä tarvin lasia? Aina tarvii kaikki hakea täällä sinne. Otetaan noin 24 lasia, siinä pääsee vaan aika pitkä. Jep. No en mä tiedä, mutta
No joo, laitan tästä vaikka. Nyt mulla tuli sellainen... Nyt mä kävin sen ove. Miksi ei kukaan sanoo, että mä tarvin tähän oveen? Ota tuo ovi siinä, että mä saan pääsen tonne. Ne on ollut tämmöseen mun ove. Onks tää yhtään ove? Ne ei tietenkään ollut. Tihreästä on. Jep. Tämä on tämmöistä perusasioiden rakentamista. Mitä on tonne? Mä ajatan tohon tommosen. Toki vähän huono paikka oli nyt. Laitetaan tommonen. No hyvä juttu tuossa, niin saadaan miksi tää kiitos Eves tekee? Kouvokka siinä. Oho. Ja nythän meni ihan väärin. Ihan väärin. Tää pitää olla näin. Tässä pitää olla se. Tässä voi. Näin. Onko se... Älä nyt aurinko taas laske. Mä vasta pääsin tähän. Nyt oikein. No ei se mitään ole mahdollista. Tää on aika paljon. Aika pitkälle muuten tulee tonne. Joutuu aika pitkälle tonne.
No niin, otetaan se tota... No. Jännä juttu. Aika jännä. Jännä juttu. Toi on aika hyvä oivallus tosta vetää. Tuu kääntää tonne päin sen nyt sen ton, koska tuo seinä tuli tonne nyt tonne. Tiedä mihin se sieltä menee, mutta... Tää nyt menee tälle. Tää jännä, kun sulla on noin. No joo, mä otan tonne. Joo. Tonne. No en mä sit tonne halua laittaa. Näin. Ainakin vähän aikaa sen saa mennä tos tonne. Jos mennään tekemään toisen kerroksen, sähän voi mennä vaikka kuinka pitkälle tonne vuoren sisään sitten sä. Aloin, mutta tästä nähdään niinku, ettei ihan mereen pudota tonne. Nyt se kuu taas laskee, me ei saatu. Joo, täs tota... Tässä jos tästä löytäis sit rautaan. Joo, tiedä sitten. Mä en tiedä mihinkä päin tosta lähetään, jos me tästä lähetään tonne. Jos tiedäks tos näyttäis on, että mä oon tehnyt sit joskus. Ainakin noin voidaan panna tonne päin. Joo, olishan se aika kiva, jos se tota menis tonne. Meillä on 39 minuuttia mennyt. Taas se olis yö. Ei tiedä, kun mun tässä nyt päivä melkein olla, mä en halua tonne. Mä en tiedä, mistä se ottaa tuot. Koska se tulee se reuna tuolla vastaan. Joo, mä pitäisin ottaa se varmaan päälle. Varmaan päälle otetaan tosta, ettei tuu sitten. Ei tuu ikäviä yllätyksiä sitten siellä. Ei se tuu tonne veteen. Yöllä on ikävä.
Olihan se siellä. Sun lovio. Tää tulko. Tämä täytyy hakkaa kaivaa. Tuommoinenkin tuohon lähellä kaivaa. Hyppa. Jätäkö sinne? Mä en ole sinne. Laitan tota... Laitan vaikka tuota puuta tuonne. Laitetaan tommonen rönnöksi sinne. Puuta ottaa tuonne, saadaan vielä tuonne. Jep, mennä tänne sisäpuolelle väliin tekemään. Että tota. Tässä on puu.
tämmönen hakee puuta varaa se. Meillähän ei oo puuta varaa. Viedään vähän näitä tavaroita samaa pois tänne. Miten me laitetaan? Mitäs meillä on? Hiekkakivi. Vau. Missäs meillä on se hiekkakivi? Tossa on 12. Tänään se tonne. Hiekkaa. Multaa. Niin. Tässä kivelle olisikin hyvä tehdä joku juttu tuossa. No voi tuossa hamella. Tehdään tänne Sitten kun lähtee joku pitkältä retkeltä, niin on tosi hyvä, kun olisi kivilaatikot. No otetaan vaikka tähän ne kivilaatikot, kun kuvataan todesta. Ei se ollutkaan siinä. Menisin laittaa tuon toiseen paikkaan, mutta ei se ollutkaan sitä. No kyllä tää yksi kiinni. Yksikin aika paljon riittää, mutta otetaan ottaa noin tonne. Noin sorat tonne, noin andesit tonne. Noin tonne. Joo, se on totta. Päätän lasit ovat kans tänne. Täällä on 57 puuta tonne, ettei tule ikävä yllätys taas. Paljonko se on aikaa vielä? Ei viska kuoltuu, 47 minuuttia mennyt. Tähän. Tää on siis Reamsin C-maailma ja käytetään. Tonne tekisi mieli, tonne missä toi puu on, niin sit mennä katsomaan veneen kanssa. Me voisi mennä katsomaan ja nyt, että me vielä mennä, kun meillä on nyt tavaraa niin paljon mukana tässä. Kohta käydään. Katsotaas tää. Täällä se tänne. Mä en tiedä mihin se tonne päin sitten jatkuu. Joo, en tiedä mäkään. No tonne se, tuollakin olisi ollut. Mitä tonne voi tehdä, kun sitten erikin menee tuon saarelle. Tai sinne pääset kyllä tonne, kun siellä on vettä. Finisimään sinne sitten. Olisiko se hyvä? Pääsee itse kuivin jaloin tänne. Voi ihan hyväkin olla. Tosta hakkaa. Eikö tuolla. Ja mihin menivät? Missä sisäpuolelle? Puskahtiko ne sisäpuolelle mukaan? Mitä tosissas? Täällähän ne on. Jännä. Jännä homma. Niin. Mitäs mennä oikein veneen? Ne voi meille vielä kattoo, kun vielä... Toi on vielä laskeilla. Otetaan tästä vähän matkaa. En tiedä riittääks nää, mutta... Voidaan mennä sen jälkeen. Mennään katsoa mitä siellä on. Noin, nyt me päästään siinä työssä hyvin. Näin on ja tuosta voi katkaa. Näin. Joo, mitäs täällä on sitten? Voitais käydä katsomassa ihan vaan vähän tavaraa mukaan ja sänkyähän meillä ei ole niin kuin sanottu tullut sinne laittaa.
Siitä muuta menee tästä. Ja se loppuu tuohon. Okei. Okei, se on ihan siisti homma. Se on siisti homma tää. Tumma kappale. On ihan siisti homma. Niskahalas kuoltu. Siisti homma. Meinaa, jos alkaa tekee tuonne alaspäin, niin hakee sit rautaa sitten. Mulla ei nyt niinku sanottu rautaa on, mutta minä katson mitä me otetaan mukaan. Mennään nukkuu ja käydään vielä tota. Meillä on 51 minuuttia. Meillä on tossa puoli 20 minuuttia tuonne aikaa, niin katsotaan mitä me otetaan sinne mukaan. Sänkyä meillä ei ole niinku sanottu. Voin välttää tonne. Se on muuten aika huono tilanne tällä hetkellä tuosta. Kivitilanne, kattokaa. Ja nyt meillähän on kiveä jossain muualla. Mistinkivästä. Meillähän on kiveä täällä. Otetaan ne kaikki kivet mukaan, jos tehdään sinne. Sänky. Tää on vaikka kahva. Otetaan kaksi venettä mukaan, ettei jää sinne. Sitten tota... No tovia. Taas tommonen tehdään myös. Ovia lisää tonne noin. Varmuuden vuoksi kolme lisää ovea. Mitäs me puuttuu? Sänky puuttuu, niin sillä mä en voi mitään, kun meillä ei ole sänkyä. 20 meillä vielä. Olisiko mun vähän aikaa odottaa, mutta... Onks tää mitään yrkkiä kuolemassa missä? Tää on näin päällä. Okei, joku siellä palo. Mitä me tekisi? Riittääkö mä? Ruoka. Mä niin mä olisin voinut kyllä oikeestaan, niin... Mä voisin ottaa tosta oikeestaan kolmannen vielä ihan mukaan. Niin tota... Noita mä en kyllä otan mukaan. Lasia kaikkia, mä tunnen vaikka. Joo, näitähän voisi ottaa kans. No niin. No en mä tiedä, mä toin kaikki mukaan. Kävisin oikeestaan, niin... Joo, musta mä olen niinku sanottu, niin... Mulla ei on, onko sun kaks henkilöä? Ei mä nyt niitä. No joo, mä menin tätä kautta, mä menin tästä kun mä tota... Tossa ois mun aika hyvä leveä alue, tässä olisi hyvä alue. Joo. Mitäs sänky menee? Mennään tonne. Tää oli lampaa, täältä mä niin tapoin ne lampaa. Siksi se on saari. Okei, se on saari. Jumalauta, sehän saari. Häh? Miten tää saari vai isoni ja isoni? Tää on lehmiä. Ensin tähän nää pikku saareen tehdä. Ei vittu. Toi jatkuu toi alue. Kyllä mä nyt tunnen noin paikat tunnen tuolla. Tää on... Mitä? Se on lampaita. Mä haluaisin mennä tappaa lampaita.
No me parece que obedecerme. Es como dejar de ejercer nada. No, joo, mä hyppään tästä ylös, mulla on toinen sänky. Ei sen ihan toisaalta ihan oikeesti. Tähän. Tässä olisi lehmiä. Mulla on homma. Lehmät on ihan hyvä, en mä vitsi tappaa. Mä saan... Mulla ei olisi... Mä saan tehdä nahkaa niistä, kun mä teen. Tää on tämmönen puu. Jos tää on pimeä, niin tota... Mä näeks mä tää kotiin? Missä on mun kotiin? Onko on metsän takana? Tää on tuonne mun joelle. Aika hyvinhän mä näen tonne, tuonne toi rakenteet. Niitosta voi erehtyä. Mä hakkaan vähän näitä pois tästä näkymistä. Tosta ei voi erehtyä. Entäs tää mäen päällä, olisiko tää näkyvyys? On oikein, mä näenhän mä noita sokeriruokoja ei voi erehtyä. Tuolla on kauhea torni näkyy tänne asti. No ei sitä pysty rakentamaan enempää. Jos mä rakennan tähän mäelle sen oman juttuni. Kuntas siinä oli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Otan nyt tuon multaa vähän tuossa. Noin sana. No, mä pääsin tosta. No niinpä, se on puu edes, sen takia se ei mahtunut. No, periaatteessa mä saan, kun mä tuon tänne viljaa lisää. Tuolla on kauhean määrä lampaita, mä voin vähän käydä ruokkimassa, niin mä saan enemmän lampaita. Voisin tietysti. Kyllä mä voisin kolme lammasta uhraan, jos olisin sängyn tänne. Vai ois? Olisiko tää kolme lammasta missään? Mikäs tää onks tää joku saari? Älkää sanoko, että tää on joku saari. Joudus mä joku saare. Ei tää saari ollu. Tää on tämmönen niemen nokka. Tää on niemen nokka. Tuo lampaat on tuon toiseen puoleen, mä pääsen sen veneen kanssa. Missä se oli, missä mut pitää rakistaa täällä? Pysykö mennä? Mä en tiedä, pystyn mä olemaan niin kauan, kun joutuu mä lähteä kotiin saman tien. Sänkyä, niin mitä mä täältä teen?
koti nukkumaan yöksi. Mä lähdetään tähän lampuun keskellä. Aurinko on laskemas jo. Haluaisin laittaa noita. Joo. Älä saa aurinko laskemas jo. Mun on pakko mennä. En mä voi jäädä tänne. Aurinko menos, heppa. Mun ajo olisi mentävä. Ei tehty ennen pimeen tuo sänky. Missä mun sänky? Ei vittu. Missä päin se on? Ai se on tuolla. Mä yhtään en niinku tosta enää nähnyt. Kattokaa, yhtään nähnyt enää tossa, että missä se on, että oli jo, että missä mä olen, missä mun koti on. Missä se on se koti? Ihan oli ulo, että missä se on. Taas se siinä, mä käyn äkkiä täällä. Yhtään en näkynyt tuolta kyllä, että jossain siellä se on. En tiedä, ei se oikein näy tänne. Mennään nukkumaan tänne, kun mä jossain sänkyä. Mä mennään kohta uudelleen sinne. Mä on pakko varttua täällä. No nyt se näyttää isommat tuon saari muuten kuin äsken. Joo. Täytyy laittaa tonne jotain. Täytyy laittaa tonne varmaan jotain lamppuja tonne matkalle, että mä näen vähän missä suunnassa mä olen. Jos mä näen, että mulla ei ole lamppuja, jos mä menen ohi siitä veneellä, mä voisin silloin heittää sinne lamppuja. Niin tota. Heitetään vähän noita tonne ja. Ei tässä ollut muuta vaihtoehtoa tulla tänne. Tässä on koivut. Mä voin ottaa nyt nekin tänne, kun nyt tarvi. Mä täytyy nukkua täällä, kun mulla ei ole sänkyä. Mä tapaan sieltä yhden. Mulla olisi kyllä viljaa nyt tuolla, että mä varmaan en. Mä voisin käydä se, kun mä menen nyt lampaita. Oho. No nyt se tuli. Lampaat hakemaan, niin voin ottaa noita. En katsoa tosta, onko tästä tullut näitä. Mistä kaveri? Voi sulkevi kalpate. Kävi huonosti. Laitan tehdä aika hyvä säkä. Vaikka itse nyt sen sanoinkin. Pystyykö tän tota pystyyhän se nyt siihen. Pannaan siihen vaan valo. Laitan tähän tota valon. Tästä tosta näkyy kyllä. Menin tähän rantaan, niin saan tota
näen tota vähän tästä, niin missä mä olen ollut. Tiedän, tuossa kun mä näen oikein, lähden vielä väärään suuntaan laa. Tuossa kun mä tulen tuossa ja katson, että ei vitsi, mitkäpä mä menen. Että... Noin. Aika hyvä. Nyt pitäisi näkyä, että mihin menee. Nythän näkyy toi... Otan tähän rantaa, kun tuo lamppu ja tuo. Ehkä tuo näkyy paremmin. Tuo valota aika hyvin aina kertoo. Mennään tota tänne. Täällä oli niitä lampaa, että mennään tänne. Tää oli tää toiseen rannaan, mä pääsin tonne. Täällä on lampaita. Mennään tästä. Laskan mut ylös nyt. Miks täällä? Niin se oli väärä. No. Joo, 10 olisi tarjolla. Tapan teippiä kohta, mutta tää on yks vaan. Se on ruskea lammas. Mites välisiä lapoikaisia te saatte? Valkosen. Mites tääl on? Okei, okay, ei voi mitään. Mä toivon. Ja sinä. Sinusta sinne. Oho, hirves meni paskaksi. Tuskee pampaa, ei tapeta. Montas nyt on? 2. Älkää nyt mikään katokko. Älkää nyt teittiä. Okei, 3. Heippa. En tarvi. Heippa. Mennään takas tunne. Oikein hyvä. Meneet kotiin. Nyt pitäisi onnistua tää homma. Ja eri tavalla. Äsken ei oikein onnistunut, kun meillä ei ollut mahdollisuuksia. Äsken oli huono homma, kun meillä ei ollut noita lampaan villaa. No, tuohon se. Noi. Hyvä. Hyvä homma. Tuo hyvä homma. Tuuko tästä hakkaamaan? Ei, tähän voisi tehdä semmoisen torni. Tuolla on toi, no joo. Lasia. No joo, en tiedä. Lasista. Tää on se ihan sopivan kokoinen tää 64 alue. Tähän voitaisiin tehdä. Tähän voitaisiin tänään tehdä kyllä toinen kerros.
Joo, mä voisin tehdä tähän semmonen. Mitäs me tehtäis vaikka? Tät mahtuuks tosta menemään tosta reunasta? Tähän mahtuu vaan siitä. Sängy voisi kääntää toisinpäin, vasta on tänne reunemmaksi, vaikka tähän kohtaan laittaa. Saada sitten se sänky tuonne vähän reunemmaksi. Miten tässä menee, mutta... Noin. Niin kauan aikaa se voi olla, kun... Niin varmaan kivestä tietty toista kerrosta, koska mä tuota kiveä on rajallisesti, niin täältä ei oikein näy, niin mikäs toi? Koska niin se on tuolempana, sen takia mä näen, kun se rakentaa, toi puu on edes. No ei voi mitään. Ei sua kyllä ottaa mitäs nyt täältä, miksi tää on puhua? Okei, pannaan sitten ne valokatolle, ettei tota ikäviä yllätyksiä. Joo. Tulkaa ammunnetti alas täältä. Näin. Se on. Onhan tämä. On ne näy, kun se on tuolla takana se meidän oma. Se on puu on edes. Toi puu on edes. Me ei nähdä sitä, kun se on tuo vähän kulma pilkottaa, missä meidän on. Tuosta noissa valoissa, mitä laitoin tuonne, näkee kyllä, mihin päin pitäisi, minne päin pitäisi mennä. No tota, ei vitsi. Eihän me vielä noustu. Ei me vielä nukuttu. Ja tota, sänky toiseen paikkaan. Ei nukuttu tarpeeksi pitkälle. Ei varmaan riitä vielä nukkumisesta. Mä panen tähän. Vähän tännemmäksi. Pakko nousta sängystä, koska meni vähän liian hätäisesti. Nyt on hyvä. Tästä on hyvä lähteä. Nyt on paljon parempi mennä tästä. Joo. Nyt ei tyys. Paljon se on nyt aika. Tunti 15 minuuttia aikaa. Ja tuskin täältä lähdetään mihinkään enää.
katto ulos, missä ne on ne puut. Täältä on puita hirveän läjä. Tähän ympärille valoja, ettei örkit pesiudu siihen. Tää puu on se ongelma. Otetaan nyt näin vähän pois tästä, että näkyvyys. Oh. Sitä näkyvyys vähän tästä paransi. Näkyykö paremmin? Oho, näkyyks nyt paremmin kotiin. Ainakin noin näkyy noin sokeruokat. Tietää missä on, niin sitten se on. Joo, mikä tavalla, että tässä mennään tuon ylä. Nyt pikkusen olisi saanut vielä tosta, tästä ei varmaan uusi hakkaa tuonne. Se on suuttus tonne. Oho, toi oli aika hyvä veto. Ei vaan multaa laittaa, mistä laittaisi tonne multaa. Katsotaan puuta. Annaas puuta lisää. Joo, eiks se vaan. Vau. Wow. Joo. Joo, pannas tohonkin ja tohon. Mä saanko tohonkin ja tommonen, ettei tiputa. Ei ole nimittäin kauhean kivaa tippua. Maahan. Katkaisi tehtävän. Otetaan tämä täältä ylhäänpäin. Jep. Tämä on nyt puitten päällä, koska me voidaan tuonne maahan mennä.
Joo, vittu on näistä. Päätöt voi pudottaa tuolla samaan. Tietää, ettei voi putoa siitä olemmaksi. Periaatteessa ei voi putoa, mutta vähän halutaan menemään tuonne. Nyt lähti auto näin. Mäkin haluan olla tossa. Puun päällä oleva puu. Puumökki. Nyt on tietenkin. Sänky. Tänne vaan puumökkiin. Puumökki. Mutta on parempaa keksinyt. Puumökki. Tähän näin. Tehdään tämmönen puumökki. Tää on niin korkea, ettei me periaatteessa voida tuota. Tää on tuon yläpuolella tuo. Näköala torni, täältä me ainakin nähdään tonne. Jes, vasiakin olisi tossa. Tää voi olla sellainen tarkkailupaikka. Ja tuossa olisi tästä rappuset tuonne suoraan, mutta nyt ei ole niitä. No, mä otin sitten myöhemmin kuin eilen. Hyvä paikka, tästä on kiva mennä alas tuo. Kiva mennä alas kun tuota. Kiva homma. Mulla on sänkyä täällä, jos sänkyä. Tää turvallisesti vielä päästään alas. Joo, tää on korkeama. Ei sit ollaan. En tiedä vaikka jätettä, että jos tänne ei oo sänkyä, no voihan tää koko yön vettä. Ei mulla mitään, mitään näitä kato, mulla on neljä. Tuolla on koti. Tää on ihan siisti paikka. Puun päällä tehty mökki.
Tuo keksi välähti tossa, että tähän voi tehdä puumöki. Tänne tonne. Keksin tämmösen puulatvaa tehtyn mökin tämmösen. Täällä ainakin on turvassa jokin örkeistä. Ei voi nukkua, kun ei oo täällä sänkyä tänne. Kyllä tuossa just tuo sänky tänne mahtua tohon, tähän kun heittää sängyn, tai tähän heittää sängyn, tuohon heräistä. Sitten joskus. Joo, mä jään tänne. Mä oon koti, joten katsoo sinne päin. Joo, tää on videon numero. Tunti 27 minuuttia mennyt nyt, niin nyt on aika lopettaa. Minecraftin Realmsin 29 osa ja C-maailma ja videon numero 1129 tulee sitten joskus, kun tulee tänään tai huomenna tai ylihuomenna tai tässä viikonlopun aikana. Mutta nyt on aika lopettaa, ettei tule liian pitkä video. Massikka 60 kiittää seurasta ja näkemiin!